Hei kaikki! Tänään me palaamme Minecraftiin ja viime jaksossa löysimme uuden paikan, minne voimme jäädä tälleen kivasti asumaan, niin kiitos heille, jotka tykkäsivät viime videosta ja katsoivat sen. Että joo. Toivon, että tässä videossa voisimme saada tehtyä tuommoisen kivan asian nimeltä talo, että sehän olisi ihan kiva asia. Mennäänpäs nyt vaikka tuonne, niin löydämme paremmin paikkoja. Oho, tuommoinenkin kiva. Mutta ensimmäiseksi pitää näköjään nukkua, jotta emme jää noiden asioiden nimeltä zombien hyökkäämäksi. Tehdäänpäs tässä meille vähän lihaa tuossa samalla. No niin. Huomenna sitten alkaa koulu, jos tämän nyt ehdin laittamaan YouTubeen. En tänään vielä. Että joo. Sehän ei ole hauskaa koskaan mennä takaisin kouluun, mutta eipä ole muutakaan vaihtoehtoa. Ja nyt tapetaan näitä sikoja niin ja lehmiä ja eläimiä, niin saadaan sitten lihaa. Jotta emme sitten kuole nälkään. Mitäs mieltä muuten olette tuosta? Mikä se on? Että joo. Unohtakaa. Laitetaanpa tuonne nämä ja nyt voidaan syödä vähän. No niin. Tehdäänpäs itsellemme uusi kirveskin nyt tässä samalla. Mitäs pitäisi tehdä? Tässä on tämmöinen, niin
nähdäänpäs mitä tässä nyt sitten on. Oho. Tämähän tarvitsee isi vain 1, 2, 3, 4, 5 tuommoista kivaa. Oho. Kiva hippumeloni. Obsidiaania. Onpas kiva asia. Tehdäänpäs tuonne joku kiva base, niin joo. Nähdäänpäs ihan kohta taas. Löysin tämmöisenkin tästä, että tämähän on ihan kiva sitten jo, jos tarvitsemme luolia. Nähdään taas kohta. Niin kiipesin tänne ylös, niin tämä saattaisi olla minun mielestäni ihan kiva paikka. Tässä on näitä... Mitäs nää on? No, jotain näitä kivoja puita ja sitten... Mikä tää on? Ihan sama. Niin tämmöisiä kivoja puita ja täältä sitten myös näkisi kaikkialle, niin saattaisi olla ihan kiva, jos tehdä tänne tämmöinen kiva base, niin joo. Niin tehdäänpäs ihan ensiksi semmoinen asia, että tehdäänpäs pari arkkua meille. Niin ei enää tarvitse sitten huolehtia tilasta. No niin. Heitetäänpä tänne kaikki nämä turhat asiat, mitä me tällä hetkellä tarvitsemme. Niin kuten näette nyt, niin laitoin tänne näitä turhia asioita, kuten kultaomenoita, obsidiaania ja näitä meloneita ja näitä, mitä emme juuri tällä hetkellä tarvitse, niin sitten voimme tehdä huomenna tuommoisen asian nimeltä taloon, ainakin aloittaa sen rakentelun, niin nähdään sitten kohtaa. No niin, nyt nukuin tämän yön yli, niin minun mielestäni minä voisin rakentaa tähän alueelle tai sitten tänne ylös tämän rakennuksen, niin joo. Niin katsotaan. Minä annan teidän päättää, että teemmekö tähän ylös vai tuonne alas sen meidän talon, niin joo. Ja vielä yksi asia sitten pitää tehdä. Odottakaa pahas. Joo, niin ei sittenkään mitään, niin joo. Teemme vain enää itsellemme tässä vielä tämmöiset asiat niin kuin lapio ja nämä normaalit asiat, niin voimme sitten aloittaa ensi jaksossa tuon rakentelun, että joo. Niin minä tulen vähän nyt sitten lopettamaan tämän ja toivottavasti tämä ei nyt sitten ollut mikään pettymys sitten tämä video, mutta joo. Nähdään sitten ensi videossa ja toivottavasti tykkäsitte ja jos tykkäsitte niin tilatkaa kanava ja tykätkää videosta, niin hei hei!